Moi! Mä oon Iisa Pajula, musiikin tekijä, artisti sekä tietysti myös teoston asiakas ja jäsen. Musiikin tekijän asiakkuuteen riittää, että vähintään yhtä teostasi on esitetty julkisesti tai se on tallennettu ääni- tai kuvatallenteelle. Myös katusoitto lasketaan julkiseksi esittämiseksi. Musiikkikustantajat ovat kaupallisia yrityksiä, jotka tarjoavat musiikin tekijöille palveluitaan korvausta vastaan. Heidän asiakkuutensa edellytyksenä on jatkuva toiminta. Musiikin tekijänoikeuksia voi myös periä, kuten mitä tahansa muutakin omaisuutta, joten asiakkaaksi voi tulla myös perillisenä. Liittymismaksu on kertakorvaus eikä vuosittaista jäsenmaksua peritä. Teostosta voi myös erota. Asiakkuus ja mahdollinen jäsenyys päättyvät eroamisvuoden loppuun. Eroaminen ei kuitenkaan ole välttämätöntä, Voit olla samaan aikaan Suomessa teoston asiakas ja ulkomailla jonkun muun maan tekijänoikeusjärjestön asiakas. Kun teet kanssamme asiakassopimuksen, luovutat meille oikeuden edustaa sinua ja teoksiasi. Asiakassopimuksemme on kuitenkin huomattavasti joustavampi kuin missään muussa maassa. Voit valita, kuinka laajasti haluat luovuttaa oikeuksiasi hallinnointiimme. Halutessasi voit irrottaa asiakkuutesi aikana oikeuksiasi teoston hallinnoinnista ja hoitaa niitä itse tai luovuttaa oikeutesi jonkun muun tahon hoidettaviksi tekemällä meille itsehallinnointi-ilmoituksen. Voit siis esimerkiksi olla samaan aikaan teoston asiakas Suomessa ja jonkun muun maan tekijänoikeusjärjestön asiakas ulkomailla. Teoston tekijä- tai kustantaja-asiakkaana saat käyttöösi kattavat musiikkioikeuksien myyntikanavamme, laajat yhteistyöverkostomme Suomessa ja ulkomailla ja tarpeidesi mukaan joustavat palvelumme. Eri toimijat voivat käyttää tekemääsi musiikkia helposti, monipuolisesti ja turvallisesti Suomessa ja ulkomailla, joten musiikkisi tuottaa sinulle tekijänoikeuskorvauksia.